No niin, eli Mellin tämmönen minuutin esittely. Eli meillä on tämmönen puhelimessa oleva sovellus. Eli täältä käynnistämällä ensin voidaan valita luokka, eli nämä pystyy tietenkin syöttämään tänne. Täältä valitaan testi 1, ja opettaja pystyy sitten tänne Melliin tavallaan luomaan tämmöisiä tehtäviä. Mulla on 3 tehtävää, eli otetaan tuo mustiala tehtävä täältä ensinnä noin. Tämä sitten pyytää laittamaan tuon kepsin päälle, laitetaan se päälle. Ja tehtävänä olisi, että kuvaa mahdollisimman monta tunnistamaasi puuta tai pensasta ja nimeänne. Eli tästä otetaan kuva. Eli tuossa näkyy komian näköinen puu. Otetaan kuvaa. Ja sitten painetaan valmis. Ja nyt sitten tämä kysyy, että mikä pensas tai puu. Ja tähän laitetaan vaikka, että Petri. Noin. Ja laitetaan, että valmis. Ja näin se lattaa sen kuvan tänne palveluun. Eli täältä sitten opettajan pöydällä istuskelee, niin se näkee.